Lipuissa sai uutisen. Jatkakaa johtaja. Tuulipuissa sai syksy muutti sään. Huusit mulle vain, menit etelään. Sinne en mä voi päästä tänne jää. Äänikin tässä meni. Jatkapa kappalettasi. Pimään minä pääsen muikkukukkojen kokkelpiimää juon. Sinne lämpimään minä pääsen, pois pääsen, pois pääsen. Sä Roger Moore, vittu poika kun laulellaan. Roger Mooren poika. Tää on varmaan tosi kaunis. No että Tolleen kyllä niinku haavi, lähimmä. mutta kai nyt silmää voidaan kuvata sieltä. Ja mutta sitten tummavihreät. Mikä? Jaa, tupankeessa. Tummavihreät tuli. Tumisen vaan. No.